Okei, tervetuloa taas tänne Toxicron pelin pariin ja tänään me pelataan Mohvia, eli Medal of Honor Warfighter. Ja tänään me pelataan Team Deathmatchia ja mä en oo mikään pro, mutta se ei toivottavasti teitä haittaa. Ja laittakaa kommentti, jos haluatte nähdä jotain, vaikka room setupin tai jotain muuta let's playtä. Ja mä sitten jotain, niin. Ja jos teitä katsojia tulee, mä teen niinku 10 välein spesiaaleja, eli 10, 20, 30, 40, blä blä blä. Ja otetaan toi. Let's get to work. Let's get to work. Hienosti lähti silleen. Joo, mä oon yksin täällä. Alkaa tälle ihan perus. Pakittaa pikkusen. Kun on toi frapsi päällä, niin vähän tuppaa lagittamaan ilmeisesti. Sitten siellä ei otetakaan ensimmäisiä mukaan, vaan ui. Sieltä tuli eka. Joi. No tuli se sieltä toinen ja kuolema se silti tuli. Toi olisi kyllä hieno saada vähän redot. Toi redot, kun siis tuolla. Ei tullut, ei tippunut mies sieltä. Eikä, no sieltä tippui taas, mutta mun käy aina silleen, että kun mä jonkun tapan, niin sit se on niinku, mä joudun aina siihen niinku silleen, että jos mä niinku tapan, niin mä kuolen samalla, mut se myös kuolee samalla. Et se niinku on vähän semmonen perseen homma. Ui, sinne tuli mortaisia. Olisiko siellä ketään? Ei, olisiko siellä? Ei, nyt voidaan mennä tänne. Ui. Sitten juostaan tänne. Taas sieltä kaupunkia. No ei tullut yksikään, eikö tuli yksi. Ei tullut. Käydäänpäs pistämässä tuonne silalle semmonen hieno moottorista. Pistetään se tonne. Toivottavasti tulisi. No ei tule. No siellä ei oo ketään. Joten voidaan ihan rauhassa mennä täältä. No nämä viholliset on tuolla täällä. Missä on? Palataan. Ui. Tänne ne menee. Oi vittu, siellä on porukka. Ei saakeli. Tuli inhottavasti tuosta Eberistä, mutta se ei meitä haittaa. Ja siis on edelleen tuolla.
Ei no, ei tullutkaan. Tai taisi tulla, mutta en minä tiedä. Elikkä mä vedän, niin mä vedän tämän matsin. Ja sitten mä käskysykö mitä? Tässä näin. Täältä voi tulla, täältä tuleekin yleensä. Mutta ei tällä kertaa. Tuleepas. Sieltä tuli AK-vitosesta. Anteeksi, pikku kesken. Ja tosiaan tuli vähän häiriötekijöitä ja siellä joo, tuli noita pikkusen niin häiriötekijöitä ja sitten joudun ottamaan hikin pois ja sitten meni Frapsikin päältä pois ja sitten mä feilasin, mutta ei sinne niin paljon. Come on. Oi. Making enemy targets. Täällä. Otetaan sieltä. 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 Ahaa, se oli siellä. Piilossa. Saatana kämpperi perkele. Ja sitten otetaan tuolta... pistetään tuolta mortaari otet. Pitää pikkusen kun on räkää tuolla kurkus, niin tonne olisi hieno päästä. Mä en tajua miksi ne ei oo tehnyt tästä Medal of Honorista samanlaista kuin Battlefield 3, siis semmoista passiivista tietoa. Oi. No niin, sieltä tuli kuolema. Elää 20%. Toivottavasti mä saan siitä ton assistin. Tässä on puukkona toimii totta kai tämä Tomahawk. Se on hieno kun sä menet sen tyypin taakke ja sä painat siitä niin sit se sille hienosti sieltä lentää granaatti. Hienosti. Fire team spawn. Ei, sieltä kuoli TAC 50 sniperiin, eli se on 50 kaliberinen. Ei tullut ketään. Siinä granaatti. Ja juostaan eteenpäin. Sieltä otetaan pistoolilla hedu. Sitten otetaan... Ui vittu. Tulee just mortaa. Granaattia tonne. Sitten mennään tänne ja täällä oli vihollinen. Sieltä. Sieltä. Ja ei sieltä. Sillä ei 80% elämää. Ja 3 minuuttia tai jotain 200 pistettä tai jotain mitä se nyt olikaan. Niin tämä runi loppuu.
Missä vihollinen? Oi. Kerkesinkö laittaa? Kyllä. Kerkesinpä minä. Siellä on vihollisia UAV. Ui. Siellä tulee varmasti. Ei tulekaan. Viholliset tulee tuolta. Täällä on niinku, niillä on semmonen hyvä kämppipaikka täällä. Tuo on vähän tämmönen. Täältä ampuu tonne sillan alle silleen hienosti niin. Oi, otettiin hienosti. Sitten sieltä lentää 3 minigranaattia. Se niinku heittää ne silleen kaikki kerrallaan. Se on sitten se heavy gunneri vai mikä? Ui vittu. Sieltä tuli pahasti. Ei siellä oo ketään. Siellä on. Victory is almost ours. Hang on. Noin. Ei vitsi. Toi tyyppi, joka ampui mut just äsken, eikä toi heavy gunneri, niin silloin ne 3 minigranaattia. Kun se heittää ne. Noin. Tapettiin mies. Huija! Ei saatu kyllä nyt ikävästi, että ei saatu tuolla tomahawkilla tapettua. Mutta sillä nyt ei ole niin paljon. Sieltä tuli. Ui. No niin, ja se oli sitten tällä kertaa. Se on Toxicro täällä YouTubessa ja se on moikka moi!